Taakse paino! Täällä on pelkälle jono! Eteenpäin! Kaatua! Se hyppää varianttori vettä. Eikä Eiks tossa oo semikohta? Perkeles. Ennenkin se on valehdu. taakse paino! Sillä että keula saisi niinku keulutettua, niin se sitten tulee. Alas perkelee vahva. Ai isolla puolella. Pikkupuoli, lukko kiinni ja ei lukkoa tarvitse. Mitä se on lähellä? Eiks tossa oo semikohta? Äsken välillä tuli. Sulla on snorkeli. Ei sitä hirveästi päällä. Nekin tuli äsken se hörppää. Jääks me istumaan tähän paikkaan? Joo, taakse paino. Ja mahdollisimman silleen, että se tulee keulien, ettei keula hörppää. Siinä voi kastua. Eikä. Pitääks se tälleen hetkuttaa? Silleen, että hetki. Kunnolla akku, että hetki vielä kasvaa.